Olen pahoillani, että keskeytän sinut, Elisabeth, jos edes enää muistat tuon nimen. Mutta pelkään, että se on sinulle kerrottu väärin. Et ole täällä vastaanottamassa lahjaa, eikä sinulla ole kutsuttu tänne sen henkilön toimesta, jonka luulet, vaikka sinut on kyllä tänne kutsuttu. Teidät kaikki on tänne kutsuttu. Äänien ja hajujen labyrintin harhautusten epäonnen sokkelo. Labyrintti, josta ei ole ulospääsyä. Sokkelon, jossa ei ole palkkiota. Et edes tajua, että olet loukussa. Verenhimosi on ajanut sinut loputtomiin ympyröihin jahtaamassa lasten huutoja. Jotakin näkymätöntä kampiota, joka tuntuu aina niin läheltä, mutta silti tavoitettavassa. Mutta kukaan ei löydä niitä. Ei kukaan teistä löydä. Tässä teidän tarinanne päättyy. Ja sinulle rohkea vapaaehtoisesti, joka on jollain tavalla löysit tämän työpaikan ilmoituksen, vaikka se ei ole sinulle tarkoitettu. Vaikka sinulle olisi suunniteltu ulospääsy. Minusta tuntuu, että sinulle sitä haluat. Minusta tuntuu, että olet juuri siinä, missä haluatkin olla. Minä jään tänne. Olen lähdellä. Tämä paikka ei tulla muistamaan. Mä muistan kaikesta siitä, mikä tavallaan alkuunsa lopulta katoamaan. Kuten jokaisen strategian tulisikin. Ja teille hirviöt, jotka olette loukussa näissä käytävissä. Olkaa hiljaa ja lopukaa hengistäne eivät kuulu täällä. Useimmille teistä uskon, että on rauhaa odottamassa ja ehkä jotakin enemmän. Savu hälmenee, mutta yhdelle teistä helvetin synkin kuulu on auennut nielotakseen teidät koko ajan, joten alkaa pakottaa sen odottamaan.